Ja sytytystulpat. Vallan mainiota. Hei, tämä teki reiän sinun renkaaseesi. Pidä se, eikä se tuottaa onnea. Ken tietää? Eikö tytöt muka osaa? Ei me voida tulla mukaan. Meidän pitää huolehtia siskosta. Älkää viekö veljeäni. Minulla ei ole muuta perhettä. Älä turhaa itkeskele. Pojista tehdään sotilaita ja saavat palkkaa. Mutta entä nyt? Ole kiltti. En minä rahasta välitä. Jätä heidät, Obafemi. Mitä? Mitä jos ei enää värvätäkään lapsia? Mitä sinä höriset, Harun? Meidän armeija tarvii lisää sotilaita. Ja lapsista tulee erinomaisia sotilaita. Tällaisista pojista tulee pian kunnon sotureita, kun ne lakkaa saarnaamasta tai kerrot oventajalle. Jos jokainen karkki vastaa rakkauteni painoa, niin lasketaan yhteisten tunteiden inertian voima, joka vastaa odottavan sydämen ympärysmittaa, joka taas... Suostuiko se jalka rehveille, kun sä annoit sille kukkia niin kuin mä neuvoin? Mitä sä tarkoitat? Treffeitä? Sitä kun Jatka ja Likka menee romanttiselle kävelylle käsi kädessä. Me nähdään illalla. No miksi sä murjotat? Mitä mä laitan päälleni? Ei oo probleemia. Kuuluisa oleva suunnittelija on tänään paikalla. Onks mä kertonut, kun mä esittelin 1000 värin trendin? Minulla ei ole mitään päälle pantavaa. Mukavaa, että Jotan pyysi sinut ulos. Siellä saat hänestä tosi kivan poikakaverin. Älä viitsi. Pelkän kaverin vaan. Entäs Mo? Ehdottiko hän jotain? Illalla taitaa olla 2 paria somasti promeneeraamassa. Lisät hän vähän väriä. Emmekä pane aina samoja vanhoja hynteitä. Väriä, lisää väriä. Häh? Sanotaan, että jos loukkaantuu, pitää toistaa samat liikkeet, niin kaikki palaa ennalleen. Outoa, selkään koskee yhä. 3. kerta toden sanoo. Minä sinulle opetan! Ei tätä. Ei tätä. Ei tätä. Tällä kertaa kohde on Sierra Leone, Missä se sitten on? Afrikassa. 3 lapsen onni riippuu nyt teistä. Autattehan heitä parhaanne mukaan. Joo! Kaikkien maailman lasten jouluilo on käsissänne. Haetteko kristallin ja pelastatteko joulun? Joo! Muistakaa, pako onnistuu vain, jos nostatatte tomulla. Ota terho, äläkä vieni.
mukana pallossa. Se on selvä. Tuolla on pitkäkaulaisia seppuja. Keitä? Kiraffeja. No niin, ei hukata enää aikaa. Kyytiin vaan. Ja rippirappi. Sanokaa sarvia silleen ja hiljempaa! Tällä kertaa saat takkuvarman salaiset aseet. Niin, herra. Niin, herra. Jos vedät minut jälleen, niin minä vannon, että sitten kun minusta tulee oikea joulupukki, Oho. Heitän sinut tulivuoreen jäälinnoituksen alle. Basil alkaa vanhemmiten olla tylsä jankkuttaja. Tulivuoreen, aina vaan tulivuoreen. Jaha! Saat maksaa tuosta, kun palaat takaisin. Lätty. Senkin typerä koheltaja. Maailma on pois malliltaan sinun kaltaistesi idioottien vuoksi. Kaikkien veljeni joulupukin syytä. Lahjat tilaavat lapset. Kun minusta tulee joulupukki, jokainen lapsi koulutetaan sotilaallisesti ja minua totellaan kyselemättä mitään typeriä kysymyksiä. Basilista on vanhemmiten tullut tylsä jankuttaja. Häivy siitä! Se oli varmaankin hyena. Ja muistakaa lapset, riip riip. Maailmassa jos aikoo matkustaa, niin kieliä sun täytyy puhua. Jos haluat vaikka afrikkalaisia tajuu, ota mun kädestä käännösnamu. Kuriveks, sulheps ja hyvin puhut, yes. Olipa rohki makeaa karkkia. Hei, me ollaan Red Capsit. Ai mitkä? Tiesitkö Nana, että kaukana tajanomaisessa Suomen Lapissa joulupukilla on erikoispartio, jonka pitää etsiä taikakristallin kadonneet sirpaleet ja pelastaa joulun? Nyt saa terveisiä edelkeet riittää. Huomenna mä alan myyrät pölyrimureita ovelta ovelle. Hassua. Selvisin ilman naaruakaan. Entä sinä? Ja entä sinä? Ja entä sinä? Kunnossa, entä sinä? Voin hyvin. Kaikki on turvassa. Au, au, au! No eivät kyllä kaikki. Ai, ai, ai. Joten pukki lähetti meidät auttamaan sinua. Tajusitko? Hienoa! Armeija vei minun veljeni äsken pois. Kuorma-autolla, joka ajoi tuohon suuntaan. Smooth, löydät sä kuormurin? Tietenkin löytää. Hän on Nero. Ei tarvitse muuta kuin linkittyä satelliittiin. Tuo auto vei minun veljeni pois. No lähdetään sit perään vaan. Smooth, näytä tietä. Hänhän on Nero. Nyt tarvitaan kyyti. Minä hoidan sen. Urhat, oi urhat, seurataan noita. Perillä. Nonan veljet ovat varmasti tuolla.